Heippa hei! Onpa taas mukavaa puuhastella Sahan kanssa. Ja tässä ihan tosissaan harkitsee, että pitäisikö sitä vaan ryhtyä metsuriksi. Että jotenkin tää on vaan niin mukavaa ja jotenkin tuntuu omanlaiselta. Mutta että joo, varovainen saa olla. Totta kai, ja koitankin olla ja aina ajatus mukana. Mutta minulla on nyt tässä tosiaan tämän rakoliiterin, mikä tää on nyt, tässä varmaan jo pari vuotta ollut pystyssä, niin kuin aina asioilla on tapana, niin ne jää vähän kesken, niin nyt sitten ajattelin, että viimeistelen tämän ja vähän siivoon tästä tätä ympäristöä ja niin on sitten mukavampi talvella sitten tehdä sitten puuhommia. Mutta että nyt kun tuo saha on vielä lämmin, niin huomasin, että tuolla tien vierustalla oli yksi onneksi aika pieni puu mennyt poikki, niin se on osittain vähän siinä tiellä, niin tää käydä se sahaamassa on vaan vähän huonossa paikassa, mutta että näette kohta miksi ja katsotaan mitä tulee. Joo, eli täällä on mennyt halki tosta toi toinen runko ja ikävästi tossa ton ojan päällä. Et mä luulen, että mä sahaan nyt tosta vaan noin risut pois, niin tulee sitten pois tosta tieltä ja näin, että sitten voi ehkä talvella kun tuo jäätyy, niin sitten sahata loppuun. Ettei se sitten tonne ojaan turhaan mulskahda nyt.
joo, semmonen. No aina vähän tällaisia hankalia, kun tuppaa sahaa jäämään siihen jumiin. Ja en vielä itse tavallaan siis jo tiedän missä ja miten se tapahtuu, mutta sitten kuitenkin ei ihan osaa sellattia sitten hiffata, että niin. Mutta no, sain nyt onneksi siitä ne latvukset pois, niin on sitten ainakin siitä tieosuudelta se siistitty, niin se voi nyt tosiaan siinä sitten olla sitten kunnes talvi tulee ja näin, niin sitten sen saa sit paremmin sahattua. Tai miksei se voi jäädä siihenkin lahopuuksi. Ja nyt mä oon saanut sahailtua kaikki mitä piti. Ja nyt mä menen vaihtaa vaatteet, koska nämä sahahousut on kyllä yhtä kuin toppahousut, niin ja alan sitten noita kaikenlaisia näitä puunpätkiä täältä nyt keräämään sitten johonkin. Niin. Joo, hommaa vielä piisaa, niin kuin aina. Näin. Nyt tuli tää homma tehty. Joku ehkä saattaa pitää liioitteluna, että haravoi ja kaikkea, mutta minä tykkään, kun on se kuitenkin tämän savusaunan edusta myös, niin on se kiva, että se on siisti ja siihen myös aina keväisin nousee noita sinivuokkoja, niin pääsevät nyt sitten paremmin sieltä esiin. Mutta joo, on se kyllä tosi paljon kivemmän näköinen. Että nyt sitten voipi seuraavaksi lähteä pätkimään noita rankoja ja tekemään klapeja. Se on sitten taas se talven puuha.
Joo, aika lämmin päivä. Nyt on kuitenkin jo syyskuun loppupuolisko, niin on taas varmaan 20 astetta ja aurinko paistaa ja hyttysetkin vielä kiusaa. Että aika jännä. No, nyt on ollut tosiaan pieni tauko taas videoista, että on ollut kaikenlaista siinä viime saha-videon jälkeen ja on ollut vähän uuvuksissa ja kaikenlaista siinä mielen päällä, mutta että nyt olin tällä viikolla toissapäivänä tulin, niin no minun piti oikeastaan lähteä Lappiin vaeltamaan, mutta että sinnehän tuli lunta se 25 senttiä, niin käännyin sitten puolessa välissä takaisin etelään päin ja kävin sitten tuolla Salamajärven kansallispuistossa vaeltamassa muutama yöni. Niin se oli kyllä tosi piristävä ja mieltä kohottava, että tuntuu, että siellä aukesi kaikki umit ja lukot, mitä on ollut nyt viime aikoina, niin nyt on sitten taas ihan normaali oma itsensä. Niin tuossa muutama viikko sitten huomasin, että tuohon tontin rajalle oli tullut tällaiset nauhat. Ja sitten se tosiaan tarkoitti sitä, että siihen on tullut nyt tuo naapuripalsta myyntiin. Niin se ei ole mikään kovin suuri, 2 hehtaaria, mutta että olisi kauhean kiva, että jos sen saisi itselleen, että siihen tosiaan ensi viikon loppupuoleen asti sitten niin voi jättää tarjouksen. Se on noin 50 metriä tämän savusaunankin takaa, että kyllähän se toki maisemaa muuttaa, jos joku sen siitä nyt sitten vetäisi nurin. Se on ihan hakkuukypsää tukkipuuta, mutta itsellä olisi kyllä sit suurempi intressi pistää se metsä suojeluun, että koska ei täällä Etelä-Suomessa nyt ainakaan, jos missään enää on monimuotoista metsää jäljellä, niin olisi kauhean tärkeää saada sit pidettyä pienemmätkin rippeet. Ja tässä kuitenkin viihtyy vanhojen metsien lajistoa, niin olisi se surullista, jos sitten heidänkin elinpiiri jälleen kaventuu. Mutta että sitä nyt saapi sit jännätä vielä hetken aikaa, että kuinka käy. Että kaikki sormet ja varpaat ristiin, että menisi sitten se oma tarjous läpi. Yes. Mutta joo. Tämä oli nyt tällainen video tällä kertaa ja tosiaan toivottavasti seuraavaa videoa ei tarvitse odottaa näin pitkään kiitos tosi paljon kun katsoit ja toivottavasti tykkäsit ja saa antaa sahavinkkejä, jos saha jää jumiin, niin miten välttää sellainen. Yes.